sanoa, että Meri on pikkusen niinku taikanempi. We're best friends. I'm gonna take Kirito from this bridge. Not that Kirito, but Kirito from the anime. Vähän yritystä kehii. Meri. Sit voit näyttää sitä kameralle silleen. Hatsune! Are you sitting on me with that? Se tuli liian lähellä. Kuunnelle, pidä vaan päällä. Mä tiedän. Hatsune! Are you cheating on me with that? No, I am not cheating on you. No. Tänne sä olisit puhunut siihen kameraan. Niin. Joo, tälleen. Nyt se tallentaa. Siksi mä en näe mitään. Dorka. Se on noin lähellä. Nyt. Transformation start! Ja sano. Oh, okei. Okay. Se on sauna. Okei, mä menen saunaan. Tukitaan se sinne. Moi! Mitäs te? Eiku hetkonen, tää piti olla enkuksi. Ja sitten se toinen kuvakulma. Ui. Joo. Ota kuva. Kia! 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 Noin, vielä yksi. Kia! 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 That's fucking creepy. Joo. Ootas, tässä voi loistaa liikaa. Onko se nyt hyvä? Ei oo vieläkään. Nyt on. Pistä toi uudestaan. Ja vähän tähän kohtaan suunnilleen. Näin. Onko toi mainos? Nyt vaan what the fuck. What the fuck is he doing? What is this? Siis me kuvataan se. My god. Oh, no. I'm not cheating on you. He's just a friend. Okay? We didn't do anything.